Kello on minuuttia vaille 6 ja mulla alkaa sorsastuskausi. Ei ole tämmöistä ihmettä sitten oikeastaan tapahtunut 20 vuoteen. Viime vuonna pääsi pari kertaa, Kerran mä taisin olla kaveri kanssa sorsajahdissa tuolla Meripori suunnalla ja täällä omalla järvellä, niin toi ainakin 20 vuotta aikaa, kun on viimeksi ollut. Mutta toi mä silloin viime vuonna ajattelin, että nyt täytyy alkaa sorsastaa, kun tuo lapuka mohjoon, niin sais sitä vähän toteuttaa viettiinsä. Se on hienoa, kun koira hakee ja löytää, niin se on kiva. Eilen tuli vettä ihan koko päivä ja ihan hitokseen. Onko meillä vielä vene perässä? On se vissiin siellä vielä. Tää päivä pitäisi olla sit poutaa ja vaimo tosiaan järjesti, kiitos vaimolleni. Järjesti sillä lailla, että mä pääsin tänään sorsastaa ja sit mä menen iltapäivällä vielä, niin mennään kyyhkysiin kattoon. Vähän semmonen jahtipäivä tänään. Odotukset ei oo sinänsä korkealle. Kerran kun koira pääsi uimaan, niin se olisi ihan kova sana. En mä tuolla mitään niin kuin koko päivää ala ole. Käyn tässä aamulla nyt vähän katsomassa. Mä en oo edes ikään ollut tuossa Lahdella, mihin mä nyt menen. Niin koskaan siellä sorsastamassa. Siinä on nyt vielä jonkun, onko se luonnonperintösäätiö vai minkä. Mikä siitä osti se lettoalue. Siellä on helvetin isot lettoalueet. Ja siellä on jotain viherpiippareita ollut, niin kuin aina sorsajahti alkaa, niin ollut väliä sit huutelemassa ja häiritsemässä metsästystä. Ja laillista semmoista. Mut joo, nyt päästäis koira kans vähän niinku itekseen hommiin. Toi järvihän on ollut aikoinaan oikein hyväkin sorsajärvi. Pikkukakaran muista, kun poika muistaakseni. Toinen niistä ei tainnut käydä, mutta toinen kävi sorsastamassa, niin siinä roikku kuivurikatoksessa, niin siellä oli useampia sorsia. Ja mä olen muistaakseni ampunut, mä oon varmaan käynyt 3 kertaa tuolla sorsastamassa kaiken kaikkiaan, niin mä oon ampunut varmaan sit, olisinko 3 sorsaa sieltä ampunut. Et mulla ei ole tuo mitenkään semmoista saalishakusta tuo touhu ollut oikeastaan ikänä. Mutta nyt ajellaan pieni pätkä ja sit ruvetaan heittää paattiin vesille ja haulikkoa ja reppuun kyytiin. Palataan vaikka siellä sitten asiaan. Tännehän sitä sit päästiin. Sorsaakaan ei ole näkynyt vielä. Ajattelin, että mä kiertelen nuo rannat ja sitten mä menen tuon mihin tuo kajo menee. Niin siellä on tommonen ruohopuska, niin mä jäin sen istuskelemaan ja syömään vähän aamupalaa. Joutseni tosta lähti ja taivuiskenteli rauhas pois. Pari lokkia lenteli, mutta vielä ei ole mitään muita sorsahavaintoja. Mene! Saatiinhan me sentään yksi noutonukalle.
Hyvä tyttö. Hieno. Tule tänne vaan, tule. Tule tänne vaan. No niin, se oli semmonen sorsareissu. Kello on varttiin vaille 9 ja ei siellä muita näkynyt sitten. Tai yksi näky, mä en tiedä ihan varmaksi, että oliko se sorsa, se ui aika kaukana. Mä menin katsomaan, voi olla, että siinä ehkä voi olla majava, voi olla minkki tai sorsa, joku niistä. Ui semmoisen pienen lahdelmapoikki. Joo, noista viherpiippareista piti vielä sanoa sen verran, että mun mielestä kaikki saa olla ihan millaisia piippareita vaan. Mäkin olen monen silmässä aika helvetin erikoinen hiihtäjä, mutta perkele, että kun ne tulee niinku tuommoista laillista metsästystä häirittämään, se on ihan niinku rikos vai rike, mil nimikkiä se mahtaa olla, mutta niinku, ei se ole laillista semmoinen, että sä menet häirittää metsästystä. Kaveri kanssa, kun oltiin sen mailla joskus aikoinaan metsästelemässä, niin siellä yksi ukko huusi aina sorsille, että tulkaa tän minun rantaa, että täällä olette turvasia. Joka helveti kerta, kun siellä sorsasti siellä lammella, niin aina se oli häirittämässä sitä. Joo, hei kai siinä. Nyt kotiin ja jotain touhuilee siihen vähän ja sit ehtopäivästä. Tai se hakee kakruk kotiin päiväkodista ja sit kun vaimo tulee kotiin, niin sit kyyhkypassiin. Semmoinen jahtipäivä tänään.